Se vaan huutaa. Piip piip. Piip, mä oon täällä. Ulos. Mä oon täällä, tää kauempi äijä. Mennään. Katso vaan. Ei jumalauta. Vähän sitä varmaan vatuttaa. Onks sul partii? Ei. Mä en keskitynyt siihen. Täytyy varmaan pyysähtyä tuolla jossain, et saa sen... saa sut sisälle. Sieltä lähti koptereit meidän perään. Toi yhdellä ohjuksiin. Oi vittu, et oo tosis. Oi mama! Takas safe zoneille. Noniin, ja me törmättiin. Ulos! Mä tiputin se äijä, mä tapoin se äijä sen sisältä. Oi nice! Mä tiputin se toisen kopterin. Nice, nice. Nice, ei vittu sä oot hyvä hei. 2 shottia ihan random osumia. Oliks sulla AS-50? Ei. Mikä sulla? Lynksi. Ai kato perkele, vittu kun mä törmäsin tähän. Lähtee se toinen karku. Täällä on Emre, granaatti, energy drink, handsove, kiitti. Juostaan vaan Meillä ei oo teippi, Juostaan vaan vittuu pois. Joo. Wow. Ammuiks sä? Joo mä ammuin. Mä joinaan gruppiin. Vittu kun sä säikytit, kun sä ammuit. Sorry. Mennään. Ei vitun läppää oikeesti, mennäänkö tsekkaa se ruumis sieltä? Mut hei, kelaa, mä ammuin sen äijän sieltä sisältä. Siis ammuiks sä sen kuskin? Mä ammuin sen kuskin sisältä. Mitä vittua vähän niinku... What?